Hello! Mä ajattelin pitkästä aikaa tehdä tämmösen vähän niinku top 5 listan. Viimeksi oli ne lapsimurhaajat, niin mä mietin, että minkä mä teen, ja mä ajattelin, että mä teen nyt lapsensa murhanneista ihmisistä. Nää on kaikki periaatteessa sellaisia, mitä mulla on ehdotettu aiheeksi, ei kaikki, mutta mä otin tähän muutamia sellaisia, joista on tullut ehdotuksia, että voisitko tehdä. Ja jos tää tulee ennen sitä Skyler Knees-videoa, niin se johtuu siitä, että mä jouduin kuvaan sen uudelleen, koska siinä oli huono valo. Mutta se saattaa tulla ennen tätä tai sitten tämä. Mä ajattelin, että mä alan tekemään lisää näitä tällaisia niin kuin 5 jotain tietyn tyyppistä murhaajaa, koska näitä on kiva tehdä silleen, että tässä semmoset tarinat, mistä ei välttämättä saisi ihan kokonaista videoa tai mitkä on tosi tunnettuja, niin sitten pystyy kertomaan useamman saman teeman ympäriltä. Mennäänpäs aiheeseen. Tän ilmiön nimi tosiaan, että jos vanhempi tappaa lapsensa, niin se on niin kuin filicide. Mä nyt suomennan sen niin, että se on niin kuin joku filisiidi. Mä en oikein löytänyt, onko sille joku legit suomennos, mutta filicide on tää niin kuin ilmiö. Pää jaetaan useampaan vähän niin kuin alakategoriaan, joita ovat altruistinen, ei haluttu lapsi, kuolettava kaltoinkohtelu ja sitten kosto toiselle vanhemmalle. Ja sitten on olemassa vielä semmoinen erillinen kategoria kuin neonatiidi. Mitä nämä tarkoittaa? Siis altruistinen meinaa sitä, että se vanhempi vähän niin kuin aidosti ajattelee pelastavansa sen lapsen joltain, kun se tappaa sen. Siihen voi liittyä psykoosia ja näihin kaikkiin voi aina liittyä tietenkin kaikenlaisia mielenterveysongelmia. Huolettava kaltoinkohtelu on sellainen, että siihen ei välttämättä alun perin liity tarvetta tappaa sitä lasta, mutta se lapsi kuolee. Myös Münchhausenin oireyhtymä liittyy tähän, eli just tää tämmönen. Mä oon meinut tehdä siitäkin tällaisen top 5 listan, että oudoimmat Münchhausen kuolemat tai murhat. Münchhausen on tää, että sä tekeytät itsesi sairaaksi tai jonkun muun, ja se on yleensä tämmöstä antisosiaalista käytöstä, sillä huijataan rahaa ja muuta. Ei haluttu lapsi on ollut tietenkin entisaikoina, kun ei ole ollut abortti. Abortti ei ole ollut vielä laillista. Tai sitten nykypäivänä sellaisissa maissa, missä aborttia ei saa kovin herkästi, vaikkapa uskonnon takia tai kehitysmaissa, niin sitä esiintyy silloin. Kosto toiselle vanhemmalle liittyy yleensä joihinkin tämmöisiin persoonallisuushäiriöihin, niin kuin narsistiseen persoonallisuushäiriöön. Ja sitten tämä neonatiidi on tämmöinen murha, missä lapsi on tapettu 24 tunnin sisällä syntymästä. Ja se liittyy aika paljon just kanssa siihen, että se lapsi on ei haluttu ja sitä ei haluta pitää ja vanhempi menee paniikkiin. Tai sitten siihen voi liittyä myös jotain tämmöistä persoonallisuushäiriöä, mutta se on niin kuin edelleen joissain kehitysmaissa aika yleistä. Mennäänpäs näihin keissiin. 5 kuuluisaa lapsensa murhannutta murhaajaa. Mä koitin ottaa tähän suomalaisia ja sitten mä koitin ottaa vähän niin kuin jokaisesta noista genrestä yhden, joten let's go. Oulun perhesurma. Tää tapahtui ihan vastikään. Poliisi sai sunnuntaina 24. tammikuuta 2022 ilmoituksen muhoksella kadonneesta naisesta ja hänen kadonneesta lapsestaan. Tää nainen oli poistunut heidän kotoa noin teini-ikäisen ja sitten vähän nuoremman lapsen kanssa. Eikä heistä ollut sen jälkeen tietoa. Tää äiti työskenteli terveydenhuoltoalalla, ilmeisesti hoitajana tai muuta. Maanantaina 25. tammikuuta sitten tämmösen hotellin kautta majatalon työntekijä löysi tämän perheen kuolleena sieltä hotellin makuuhuoneesta sängyltä. Ja siinä sängyn vieressä oli jäähyväiskirje tai tämmönen itsemurhakirje. Näissä uhreissa ei ollut mitään väkivallan merkkejä, mutta sieltä huoneesta löytyi tällaisia niin kuin lääkeaineita. Ja koska tämä nainen oli työskennellyt tämmöisessä niin kuin hoitopaikassa, hoitolaitoksessa, niin se oli varastanut niitä lääkkeitä sieltä. Ja sitten hän oli surmannut ensin ne lapset ja sitten itsensä ja jättänyt sinne tämän jäähyväiskirjeen. Osa tästä niin kuin tämän tapahtuman yksityiskohdista on vielä salaisia, koska tämä on tutkinnan alla. Mutta se syy näyttää olevan se, että tällä perheellä oli ollut rahahuolia. Eli tämä menisi ehkä vähän tuohon altruistiseen tekoon tämä, tai motiivi, että tämä nainen on aidosti oikeasti jotenkin kokenut suojelevansa noita lapsia siltä, että heidän on parempi sitten kuolla, koska heille ei ole
tulevaisuutta tai näin. Tämä on tosi surullinen jotenkin. Ja mä luulen, että tuossa on aina jotakin mielenterveysongelmaa, että ehkä jotain persoonallisuushäiriötä tai muuta. Mutta tämä on surullinen keissi. Tämä tosiaan tapahtui nyt tänä vuonna ihan vastikään Oulussa. Diane Downs. Tätä Diane Downsin keissiä on toivottu multa pari kertaa. Diane Downs on varmaan yksi Amerikan tunnetuimpia tällaisia murhaaja-äitejä. Ja hänellä on tosi erikoinen maine. Hän on antanut ihan älyttömästi haastatteluja ja hän on omanlaisensa. Mistäs me lähdetään? Lähdetäänpäs ihan alusta Dianen elämästä. Diane tuli sellaisesta tosi uskovaisesta niin kuin perheestä, että siellä Diane on kertonut, että hänen äiti ei oikein antanut hänelle mitään huomiota ja että se yhteisö oli vähän sellainen, se oli tiukan uskonnollinen. Jos mä nyt oikein muistan, niin he kuului baptistikirkkoon. Että siellä oli hyvin tämmöinen ilmapiiri, että naisen kuuluu palvella niin kuin miestään ja tehdä kaikki kotityöt ja tällaiset. Ja tämä Diane jäi tosi niin kuin, huomiotta siltä hänen äidiltä. Tämä Diane on kertonut myös, että häntä oltaisiin seksuaalisesti hyväksikäytetty, kun hän oli 12. Tämä Diane oli ollut 12, niin hänen isä oli ajanut hänet autolla jonnekin ja pyytänyt tätä Dianea riisuun sen paidan. Ja tämä Diane oli sitten jotenkin lähtenyt sitä ja juossut karkuun. Tämä isä sitten lopetti sen ahdistelun tuohon, se näki Dianen reaktion, että se tulee jäämään kiinni siitä. Kun tämä Diane oli 14-vuotias, niin hän alkoi seurustelemaan 16-vuotiaan Steve Downsin kanssa, mistä hän otti ton nimen, että oli käytännössä lapsia. Tämä Diane jatkoi sellaisessa uskovaisessa koulussa, tämmöisessä baptistien koulussa, mutta hänet heitettiin sieltä pihalle jonkun niin kuin huonon käytöksen takia. Heillä oli hyvin riitasa avioliitto tämän aviomiehen kanssa ja he sai heidän ekan lapsen vuonna 1974. Steve ei olisi halunnut lapsia, mutta tämä Diane valehteli siitä, että hän olisi lopettanut tai että hän ei ole lopettanut ehkäisyn käyttöä. Eli tämä Diane vähän niin kuin salaa hankki sen lapsen. 1976 Diane sitten saa toisen lapsen. Tämän jälkeen toi Steve tarjoutui, että hän voi mennä vasektomiaan. Eli että he ei saisi enää lisää lapsia. Toi vasektomia ei ole pysyvä välttämättä ja siinä pitää käydä semmoisessa lopputarkistuksessa, että sä tiedät toimiiko se, mutta tämä Steve ei koskaan tehnyt sitä, se jätti tekemättä sen ja pian he saa taas kolmannen lapsen. Tämä Diane tarjoutui tolloin tekemään abortin, mutta tämä Diane tapasi sellaisen miehen kuin Ross Phillips, joka oli 19-vuotias. Heille tuli suhde ja pian tämä Diane oli taas raskaana. 7-9 Diane meni työskentelemään postitoimistoon ja siellä hän ilmeisesti tapasi jonkun ja pian hän sai taas uuden lapsen. 1982 toi mies otti eron Dianesta. Tämä mies olisi halunnut olla noiden lasten elämässä mukana, mutta tämä Diane niin kuin omine lapset, että se ei antanut sen nähdä niitä lapsia. Toi on VTV sellaista, mitä narsistit tekee paljon, että ne niinku käyttää lapsia sellaisena kiristysvälineenä tai eronnappuloina, ihan vaan välihuomiona. Tämä Diane suhtautui noihin lapsiin tosi itsekeskeisesti ja se ei kokenut mitään empatiaa noita isiä kohtaan, eikä näitä lapsiakaan. Ne lapset oli sille vähän niinku vaan esineitä. Diane harrasti edelleen tosi paljon näitä niinku suhteita, seksisuhteita ja hän ei niinku huolehtinut noista lapsista, että ihan naapuritkin huomasi sen, että noi lapset saattoi olla pitkiä aikoja yksin kotona. Ja hän vähän niin kuin kaltoin kohteli noita lapsia. Hänellä ei ollut tai ole empatiakykyä. Hän sai vielä lisäksi pienen tytön. Jossain kohtaa tämä Diane tapasi sellaisen miehen kuin Robert. Ja tästä Robertista tuli Dianelle semmoinen melkein jopa niin kuin stalkkaamisen kohde. Että heillä oli ollut vissiin joku yhden illan juttu, mutta tämä Diane oikein niin kuin iski silmänsä tähän Robertiin. Tämä Robert oli naimisissa ja tämä Diane olisi toivonut, että tämä Robert jättää sen vaimon tämän Dianen takia, mutta tämä Robert ei halunnut. Tämä Robert koki ton Dianen melkein jopa niin kuin stalkkaajana, että se oikeasti lähetteli sille kaikki kirjeitä ja tämmöistä, että sen kohtaa ton Robertin on pakko tehdä loppu tolle asialle ja se sanoo tolle Dianelle, että hän ei aio jättää omaa vaimoaan ja että hän ei aio alkaa isäpuoleksi näille Dianen lapsille. Josta tämä Diane päätteli, että eli mun lapset on tämän suhteen tilalla. Just jättekö tommonen kylmä psykopaatin logiikka. Maaliskuussa 19. päivää 1983 tämä Diane sitten keksii suunnitelman. Joten eräänä päivänä Diane ajaa sairaalaan ja kaikkia hänen lapsia on ammuttu. Tätä Dianea oltiin myöskin ammuttu käteen. Sillä sairaalassa tämä Diane ei vaikuttanut mitenkään järkyttyneelle.
tai sellaiselle, niin kuin, että jotain kauheata olisi tapahtunut. Hän ei vaikuttanut sellaiselle surevalle äidille, päinvastoin hän vaikutti vähän jotenkin akitoituneelle tai semmoiselle selittelevälle. Diane oli ajanut sinne sairaalalle, niin hän selittää sellaisen tarinan, että pörrötukkainen mies oli repinyt hänet autosta pihalle ja yrittänyt ryöstää sen auton, jolloin se oli ampunut Dianea ja näitä lapsia. Mutta kun Dianella oli vaan kädessä se, ja miksi kukaan menisi autoon ja ampuisi ne lapset. Yksi näistä lapsista kuoli ja loput vammautui pahasti, mutta he onneksi selvisi sitten. Tämä 7-vuotias Gerard kuoli, mutta sitten 8-vuotias ja 3-vuotias selviytyi. Tuolla sairaalassa tämä Diane oli muun muassa sanonut jotain sen tyylistä, että mun uusi auto on nyt pilalla. Kun poliisit alkaa kuulustelemaan Dianea, niin hän alkaa myöskin muuntelemaan sitä tarinaa, mikä on semmoinen amatöörin moka poliisikuulusteluissa, että hän vaihtelee koko ajan niin kuin sitä näin. Tämä Robert kertoi poliiseille, että Diane omisti kyllä aseen. Ja ne veritahrat siellä autossa osoitti, että yhtä niistä lapsista oltiin tosiaankin ammuttu auton ulkopuolella, mikä kertoo siitä, että Diane olisi repinyt sen sieltä autosta ja niin kuin näin. Lopulta tämä henkiin jäänyt tytär Christine todisti Dianea vastaan, että se oli mennyt juurikin niin, miten poliisit olettiin, että tämä Diane oli ampunut noita lapsia ja sitten laittoi sen jonkun randomin syyksi. Että tämä tytär sitten, kun hän tokeni siitä ja oli tarpeeksi vanha, niin hän pystyi todistamaan hänen äitiä vastaan. Hän sai elinkautisen 25 vuotta, mutta hänellä oli mahdollisuus tuohon ehdonalaiseen sen jälkeen. Mutta tämä Diane karkas vankilasta. Ja mitä se teki, kun se karkas? Niin se meni yhden sen vankitoverin miehen luo. Ja vietti siellä vissiin jonkun viikon pari. Ja sitten kun se saatiin kiinni, niin se väitti, että se oli mennyt etsimään tätä pörrötukkaista miestä, mikä niin kuin oli mukaan ampunut ne lapset. Jolloin se sai lisätuomion, ja ilmeisesti nyt sillä ei ole oikeutta niin kuin hakea enää ehdonalaisen. Hän sai siis lisäksi 25 vuotta, ja hänet siirrettiin korkean turvallisuusluokituksen vankilaan. Diane edelleen kieltää ton teon. Hän on edelleen sitä mieltä, että hän on syytön, ja se oli se pörrötukkainen mies. Mä huvittaa, kun kaikissa teksteissä aina kuvataan, että fuzzy haired man tai jotain tämän. Okay. Tämä Diane on taas sit esimerkki tällaisesta. Musta hän on vaan psykopaatti. Hän on psykopaatti, joka ei kykene sellaiseen niin kuin logiikkaan, mikä sisältäisi empatiaa. Hän oli vaan silleen, että nämä lapset on mun ja ton miehen tiellä, joten mun pitää tappaa ne. Että tää menee ehkä johonkin, en mä tiedä mihin luokkaan tää noista menee. Meneekö tää tuohon kostoon vai mihin? Mut Diane Downs on yksi kuuluisimpia lapsensa tappaneita. Onneksi he vaan vahingoittu tai tälleen, mutta hän on yksi Amerikan kuuluisimpia murhaaja-äitejä. Hänestä on paljon haastatteluja ja hän on niissä haastatteluissa aina tosi agitoitunut. Hän vaan kieltää kaiken ja hän on tosi semmoinen aggressiivinen. Ne löytyy YouTubesta ne kaikki hänen haastattelut, jos kiinnostaa katsoa. Oulun vauvasurmat. Tätä on toivottu multa tosi monesti. Ja mä joskus teinkin tästä videon, mutta tää on aika lyhyt tarina kertoa. Tästä ei ole hirveästi, kun Suomessa ollaan. Kaisa Emilia Vornanen Karaduman. Kaisan isä on kertonut, että hän olisi ollut pienenä patologinen valehtelija ja että siihen olisi pitänyt vaan totutella, että sen piti antaa ikään kuin mennä toisesta korvasta sisään ja toisesta ulos. Tämä Kaisa oppi tosi nuorena tämmöisen oudon patologisen valehtelumeiningin. Tämä Kaisa sai parikymppisenä hänen ensimmäisen lapsen ja se synnytys oli traumaattinen, koska hän ei tiennyt olevansa raskaana. Hän alkoi kokea vaan yhtäkkiä tosi kovaa kipua ja hänen piti soittaa hänen isä hakeen hänet sairaalaan ja sitten kävikin ilmi, että hän oli raskaana. Hän synnytti hänen ensimmäisen lapsen, jonka hän sitten ihan piti ja näin. Tämä Kaisa alkoi työskentelemään ravintolatyöntekijänä. Siellä ihmiset on kertonut, että hän oli tosi iloinen, ihan normaali ihminen, mutta että hänellä olisi ollut, että hän olisi käyttänyt aika paljon alkoholia, mutta sitten taas toisaalta tuntuu, että se on vähän ehkä ammattitauti noilla ravintolatyöntekijöillä, että he monesti juo aika paljon, en tiedä oliko se sitten niin jotenkin brutaalia kuin mitä voisi olla. Jossain kohtaa yksi näistä Kaisan työkavereista oli huomannut, että Kaisa oli näyttänyt siltä, kun hän olisi ollut raskaana, ja tämä työkaveri oli ihan kysynytkin Kaisalta, että ootko sä kenties raskaana? Ja tämä Kaisa oli vastannut siihen, että hän oli syönyt jotain rasvasta edeltävänä iltana ja sen takia se näytti siltä. 3. kesäkuuta 2014 Oulussa Rommakkokadulla. Siellä eräässä kerrostalossa asukkaat alkaa valittaa pahasta hajusta,
ja talonmies käy siellä kellarissa ja se toteaa, että se tulee pakastinarkusta. Se avaa sen, mutta se ei uskalla alkaa tonkiin jonkun ihmisen kasteita. Siellä oli ilmeisesti mennyt pois päältä jossain kohtaa toi pakastin ja sitten sieltä alkoi sulaan kaikki. Tämä talonmies soittaa poliisit ja tämän Kaisan aviomies oli silloin kotona. Tämä pakastin arkku oli semmoinen, mitä tämä Kaisa oli roudannut asunnosta toiseen. Ja tämä aviomies niin kuin näkee, että hetkinen, että tuolla on niin kuin Kaisan pakastin arkku ja siellä on jotain poliiseja ja kaikkea. Ja se soittaa tälle Kaisalle töihin. Ja silloin tämä Kaisa on omien sanojensa mukaan, hän tajusi, että nyt hän on jäänyt kiinni. Hän tulee töistä, mistä tahansa olikin, siihen. Ja hän pyytää poliiseilta, että voitaisko mennä tuonne sisälle selvittämään tätä asiaa. Kun he menee sinne Kaisan asuntoon, niin Kaisa kertoo, myöntää mitä niissä nyyteissä on. Sieltä löytyy 5 nyyttiä. Ja Kaisa kertoo, että niissä on 3 vauvan ruumiit. Mikä oli vale, koska oikeasti niissä oli 5 eri vauvan ruumiit. Mutta se Kaisa ei uskaltanut kertoa sitä siinä, koska yksi niistä poliiseista oli sen työkaveri. Mitkä oikeasti on niinku ihan niinku hirveä tilanne. Musta on aina tässä keisissä tuntunut, että toi Kaisa on ollut sellainen ihminen, joka ajattelee, että poissa silmissä, poissa mielestä. Vähän niin kuin just tämmöinen patologinen valehtelija. No hän oli, hänestä on tietoa. Tolleen siinä sitten lopulta käy, kun sä pyyhkäset asiat maton alle, niin sit jossain kohtaa. Ja sit vielä se, että yksi niistä poliiseista oli sen tuttu, niin se valehteli sen vielä niin kuin alemmas sen määrän, vaikka niitä oli enemmän. Niitä vauvoja siis oli 5. Ne oltiin murhattu kaikki aika lailla samalla tavalla. Synnyttänyt on lapset yleensä vessassa tai kylpyhuoneessa, jonka jälkeen hän oli laittanut ne johonkin tiiviisti pakettiin, sulkenut ne ilmatiet. Yksi vauvoista oli semmosessa löylyy, semmosessa kiulussa, ja jotkut oli kenkälaatikoissa. Ja ne oltiin paketoitu tiiviisti ja ne oltiin laitettu pakastimeen. Ja yksi vauva muistaakseni oltiin laitettu jopa pihalle ulos kylmään. Hammaslääketieteellisessä tutkimuksessa kävi ilmi, että jotkut noista vauvoista oli elänyt jopa 4 päivää. Koska hampaista näkee, kun sinne tulee semmoinen yksi kerros joka päivä, ja jotkut niistä oli ollut jopa 4 päivää. Se on jotenkin ihan hirveä ajatus, että joku itkevä vauva on niin kuin jossain kylmässä. Ne on vaan niin kuin pikkuhiljaa delannut. Ja ne eivät olleet siis sikiöitä, vaan ne oli ihan täyskasvuisia vauvoja. Siinä tutkinnassa kävi ilmi, että nämä lapset oli syntynyt vuosina 2005-2007. Vuoden vaihteessa 2010 ja 2011, 2012 ja 2013. Nämä lapset oli syntynyt siellä Rommakkokadulla ja sitten Peltokadulla sijaitsevissa asunnoissa. Tällä Kaisella todettiin useita persoonallisuushäiriön piirteitä. Että hänellä oli, veikkaan, että jotain antisosiaalista varmaan. Ja just tämmöistä, niin kuin, että sä valehtelet, koska sä suojelet itseäsi semmoisilta niin kipeiltä tunteilta, niin se liittyy tiettyihin mielenterveysongelmiin. Häntä syytettiin 5 murhasta ja hautarauhan rikkomisesta, mutta koska noita ruumiita ei oltu silleen niin kuin tärvelty mitenkään, miten yleensä hautarauhan rikkominen tulee, että jos ruumista on vaikka paloteltu tai jotenkin sillä jotenkin mälläilty, niin sitä ei ollut tapahtunut, joten hänet sitten tuomittiin 5 murhasta. Hän sai 13 vuotta vankeutta, hän olisi voinut saada 15, jos se hautarauhan rikkominen olisi täyttynyt, mutta hän sai 13 ja siihen vaikutti myös noin hänen mielenterveyden häiriöt. Tämä Kaisa Emilia Vornasen keissi on aika selkeä tämmöinen neonatiidi. Tapaus. Matthew Coleman. Tämä on tapahtunut ihan vasta kanssa. Mä halusin ottaa vähän niin kuin näistä kaikista genreistä jonkun. Matthew Coleman, 40-vuotias, työskenteli lukio-opettajana ja jonain tämmöisenä niin kuin liikuntaa surffausopettajana. Ihmiset on kuvailleet Matthewtä, että hän oli ihan tavallinen, mukava, perhekeskeinen mies, iloinen ihminen. Ei mitään kummallista tai epäilyttävää. Hänellä oli vaimo Abby Coleman ja 2 lasta. 2-vuotias ja 10 kuukautta vanha Kaleo ja Roxy. Tämä perhe oli ihan tavallinen perhe. Heillä ei ollut mitään riitaa tai draamaa. Ja he suunnitteli tämmöistä niinku telttailuretkeä tai matkaa yhdessä. Tämä Matthew jossain kohtaa hurahti kaikkiin tällaisiin illuminati-juttuihin. Hän alkoi uskoa muun muassa noihin reptiliaaneihin. Hän kirjoitteli someen muun muassa sellaisia postauksia, missä hän puhui näistä salaliittoteorioista ja siitä, että kuinka jotain suurta on kohta tapahtumassa ja että kuinka hän oli saanut jonkinlaisen henkisen herätyksen. Ja häntä muun muassa kiinnosti just Illuminati ja QAnon. Hän kirjoitti siitä, että kuinka me elämme lopun aikoja muun muassa. Hän myöskin uskoi olevansa Neo Matrix-elokuvasta. Hänellä oli myöskin semmoinen uskomus, että tämä QAnon liikkeestä puhui hänelle.
suoraan. Hän saattoi käyttää useita tunteja päivässä tähän matskuun, että hän vaan kirjoitteli kännykällä sitä ja tietokoneella nettiin ja kävi niitä keskusteluja eri keskustelupalstoilla. Elokuun 7. päivä 2021. Tämä Matthew oli lähdössä perheretkelle Meksikoon, mutta hän jätti ton hänen vaimon kyydistä, että vaimo ei lähtenyt. Tai vaimo huolestuu jossain kohtaa ja hän jäljittää ton Matthewn puhelimen. Ja se tosiaan jäljennettiin Rosaritoon, Meksikoon. Tämä Abby, eli tämä vaimo, ottaa yhteyttä poliiseihin, koska hän on huolissaan. Tämä Matthew jättää sellaisen niin kuin viestin tolle Abbylle. Tämä Matthew kirjoittaa sellaisen viestin hänen puhelimella, mikä kuulostaa vähän itsemurhaviestiltä, mutta se on yllättävän jotenkin iloinen sävyltään. Hän sanoo siinä muun muassa, että hän kokee, että hänellä on nyt hulluja ajatuksia. 13. päivä elokuuta tämmöinen farmityöntekijä soittaa hätäkeskukseen tämmöiseltä niin kuin maatilalta Baja-Kaliforniasta, että hän on löytänyt kaksi ruumista. Nämä ruumiit oli Matthewn ja Abbyn lapset. Heitä oltiin puukotettu 10 ja 7 kertaa. Pian noi poliisit jäljittää tämän Matthewn ja häneltä löytyy ase. Tämä Matthew myös myöntää käyttäneensä sitä. Tämä Matthew oli piilottanut noiden lasten vaatteet jonnekin tien poskeen. Ja kun poliisit kysyy häneltä motiiveja näihin tekoihin, niin hänen motiivi oli se, että hän oli tajunnut yhtäkkiä, että hänen vaimollaan on reptiliaani DNAta, jolloin myöskin nämä lapset olisivat jossain kohtaa muuttuneet hirviöiksi. Eli se oli vaan pakko tehdä. Löytää nämä veriset vaatteet ja myöskin turvakameran kuvaa siitä, kun tämä Matthew kirjautuu hotelliin niiden lasten kanssa mutta sitten hän palaa sinne yksin. Eli se on aika selvä. Ja lopulta Matthew siis tuo niin kuin jää kiinni tästä. Tämä Matthew sanoo vielä, että hän tiesi, että sen tekeminen oli väärin, mutta se oli pakko tehdä. Tällä hetkellä, kun mä kuvaan tätä, niin toi Matthew ei ole saanut vielä tuomiota. Mä itse näen, että tämä on aika selkeä tällainen psykoosissa tehty, tai että hänellä on ollut jotain voimakkaita harhoja. Kyllähän toi kuulostaa sille, että tämä on joku tämmöinen, niin kuin, että hän ei ole ollut ihan kondiksessa. Gabriel Hernandezin tapaus. Tätäkin multa on toivottu monesti, niin mä ajattelin ottaa sen nyt tähän. Mä en ole ihan sataa varma, sanotaanko toi niinku Hernandez vai Fernandez, mut sori jos sanoin sen väärin. Tää on ehkä yksi iljettävimpiä lapsiin kohdistuneita rikoksia ikinä. Ja Gabriel oli 8-vuotias poika, jolla oli isosisko ja veli. Heidän isä oli vankilassa. Ja tää äiti Pearl jossain kohtaa tapaa uuden miehen. Tän nimisen miehen kuin isä Uro Akuire. Tämä isäuro oli valtavan kokoinen mies, joka työskenteli portsarina. Jossain kohtaa tämä isäuro alkaa henkisesti sekä fyysisesti pahoinpiteleen Gabrielia. Hänen isoin pakkomielle oli se, että tämä Gabriel on homo ja häntä haukuttiin koko ajan homoksi. Tämä isäuro saattoi pakottaa muun muassa ton Gabrielin käyttämään tyttöjen vaatteita ja pakotti sen meneen tyttöjen vaatteissa kouluun. Tämä äiti Pearl osallistui tuohon pahoinpitelyyn. Jossain kohtaa toi pahoinpitely muuttui koko ajan pahemmaksi ja fyysisemmäksi. Toi Gabriel muun muassa pakotettiin syömään kissan ruokaa, kissan ulostetta, kissan hiekkaa. Sitä ammuttiin ilmakivääreillä, niin kuin ilmapistooleilla. Hänen käytettiin pippurisumutetta, hänen suunsa tukittiin sukalla. Häntä kuristettiin, sidottiin ja hakattiin. Häntä poltettiin tupakalla, piiskattiin metallihengareilla ja ammuttiin ilmapistoolilla. Hän joutui nukkumaan öitä pienessä TV-tasossa, mikä oli semmoisessa TV-tason kaapissa, pienessä kaapissa. Ja sitten häntä tosiaan pakotettiin meneen kouluun tyttöjen vaatteissa, mikä on tosi nöyryyttävää varmaan tuommoiselle 8-vuotiaalle. Tosi monet ihmiset huomasivat ton Gabrielin pahoinpitelyn. Muun muassa tämmöinen vahtimestari yhdessä kerrostalossa huomasi, että tuolla Gabrielilla oli kerran musta silmä. Ja tästä Gabrielista tehtiin lastensuojeluilmoituksia, mutta jotenkin mitään ei tapahtunut. Eräänä iltana sitten 2013 toi isäuro lyö tuolta Gabrielilta ilmat pihalle. Ja tämä Gabriel menee elottomaksi. Ja he laittaa ton Gabrielin kylpyammeeseen virkoamaan, mutta hän ei enää herää. Ja tää äiti päättää soittaa ambulanssin. Ja sillä välin kun se ambulanssi tulee, niin nämä vanhemmat oli sanonut noille vanhemmille sisaruksille, että niiden pitää niinku siivota kaikki veri sieltä lattioilta, että ne poliisit ja tämä hätähenkilökunta ei huomaisi
tämä ambulanssi tulee ja he vie Gabrielin sairaalaan, niin tästä Gabrielista löytyi palovammoja, ilmakiväärin luoteja ja useita vakavan pahoinpitelyn tuottamia niin kuin ruhjeita. Ja hän sitten kuoli pari päivää myöhemmin sairaalassa. Tästä Gabrielin oikeudenkäynnissä tuli ihan valtava juttu Amerikassa. Ja myöskin niin kuin sosiaalityöntekijät sai tässä syytteitä, koska hänestä kuitenkin oltiin tehty ilmoituksia, mutta jostain syystä niihin ei reagoitu. Tämä isäuro tuomittiin kuolemaan. Hän sai ihan kuolemanrangaistuksen. Ja sitten tämä äiti Pearl sai elinkautisen ilman, että hänellä on mahdollisuutta hakea ehdonalaiseen. Tällä Pearlillä, eli tällä äidillä, diagnosoitiin piirteitä persoonallisuushäiriöistä ja kehityshäiriö. Ja sitten tällä isäurolla todettiin kanssa, että hänellä oli tämmöistä niinku oppimisen vaikeutta tai niinku, vähän niinku kehityshäiriö ilmeisesti. Että he ei ollut ihan jotenkin ikäistensä tasolla, mitä on nähnyt sen dokumentin, niin jotenkin ainakin se äiti, siinä ehkä enemmän näytettiin sen äidin käytöstä, niin kyllä he vaikutti molemmat tosi jotenkin epäkypsille, niin kuin jotain olisi jäänyt välistä. Et se, mä oon itse asiassa katsonut muutamia Tom Pearlin vankila-ajasta kertovia videoita. Tämä isäurohan on Death Rowssa, eli se on käsittääkseni aika suljettu se, että pääse sieltä minnekään. Mutta tämä Pearl jatkoi sitä perseilyä siellä vankilassakin, että hän on muun muassa yrittänyt varastaa monta kertaa sieltä ruokaa ja tekee kaikkea. Ja ne naiset siellä vankilassa on pahoinpidellyt Pearlin monta kertaa. Varmaan nyt arvatakin voi, kun siellä on äitejä, jotka ei pysty näkemään niiden lapsia. Ja sinne tuodaan tämmöinen valtava mediakohun lapsen tappaja äiti, joka päätyi sinne vaan siksi, että se halusi harjoittaa väkivaltaa omaa lastaan kohtaan. Mä en yleensä itse ikinä kannata kuolemantuomioon, mutta mun mielestä ehkä niin tämmönen on ainut, että tuommoinen valtava 190-senttinen kaappi pahoinpitelee jotain pikkupoikaa, niin toi on niin kuin alhaisin rikos, mitä voi olla. Mun mielestä Gabriel Hernandez. Mun mielestä tämä keissi on yksi alhaisimpia rikoksia, mitä on. Ja no, he nyt kärsii rangaistuksiaan ja tämän Gabrielin, onneksi tämä Gabrielin keissi sentään herätti jotain keskustelua Amerikassa varmaan niin kuin lastensuojelusta ja muuta. Tämä oli sillä tosi iso juttu. Mutta tässä oli nyt tämä. Mä aion tehdä, on toivottu muun muassa kidnappaustapauksista, että voisinko tehdä niistä tai tämmöisistä niin kuin katoamistapauksista. Mä ajattelin, että mä voisin tehdä ehkä tämmöisen samantyyppisen top 5 meiningin, mihin voi ottaa vaikka semmoisia kuuluisimpia tai vakavimpia. Muutamia muitakin hyviä ehdotuksia on tullut. Ja jos tää tosiaan tulee ennen sitä Skyler Niece-videoa, niin se on vaan se, että mä jouduin kuvaamaan sen uudelleen, niin sen editoinnissa saattaa kestää, että sori jos odotitte sitä. Mä oon muutenkin ollut tässä nyt koronassa ja tälleen, niin olen ollut vähän heikolla hapella. Mutta kiva kun katsoit, saa tilata, saa jättää kommenttia.